Lähdetään tää lunta. On nukuttu hyvät unet tässä ja puuhailtu vähän muuta jo. Ja käyn aina vähän täällä. Ensin pitää käydä katsomassa se. Aamulla menikin. Mennäkin 9:30 ennen kuin rupesin nukkumaan, kun hommailin ja sen sellaista. Käyvät tuolla hallilla. Mitäs täällä näyttää? No mitäs siellä? Käy vaan se heinäpaali viemässä niille kaneille. Kato, siihenhän jo niin, se on jo tehnyt täällä ilman minua. No sitä toista reunaa. Niin sinne on tuota tämmönen tää. Niin. Tuommoinen neula, tuommoinen neulan painaja tavallaan. Niin. Tää on tieltä ihan. Joo. Siinä ei ole mitään huopatankoja. Niin en mä ole löytänyt mitään jääntiedekkää. Ei varmaan ole. Ei varmaan ole. Aika ovella. Missä ehkä voisi olla tila alla, mutta en tiedä miten sen pystyisi jättämään sinne. Mutta ei minä usko. Ollut, kun ei sillä ole mitään jäämistä. Niin. Jotain köhnää tuossa on kyllä, sen mutta täällä. Missä ne neulat? Neulat on tuossa. Vai jätetään kiirsi? Tähän neulat on tuota paikallaan. Niin, eipä ne. Mutta tuossa irtoneulu ja tuolla päällä. Joo. Niin pitääkö nuo panna erikseen likkoon nää sitten varmaan? Ne toiset on lihassa. Niin, niin, mutta nämä, eikö sinä olet jo liottanut? Niin, että on niin kirkaskin tämä. Herrajuuden, niinhän nämä onkin niin herkät, että ohikulukissa aina pari ne on lohottanut ja puhistunut. Tuolla on liukkeemassa ja tuossa on puhistettu. Missä aineessa ne on? Ei missä öljyisessä ei. Ne on polttoöljyssä, pakko olla, kun ne on ruostessa umpijumissa. Joo. Mutta niistä tullo ihan hyvä. Sitten kun tuon polttoöljyn kanssa hiekkapaperilla pyyhkässä, niin aika äkkiä puhistuu ja lähtee. Niin, että toimii nuo läpäät niissä. No nimenomaan niihin takia ne pitää liuottaa. Niin, niin, mutta sitä mieltä niistä tullo semmoista. Nämä on kyllä ihan jäykät. Tämä on ihan jäykkä. Osassa on pikkusen jäykkä, mutta pääosa on kyllä tosi herkkä. Joo. Tämä on ihan jäykkä. Mutta kun siis ne on puukolla osa käännettävä ensimmäinen liu. Niin, tämä pitää, niin. Ne kyllä nyt siellä on sinne pikkuinen hajujäpi polttoon, että niin se vielä herkkenee sitä, kun sen liikkeelle saa, niin ne on kohta, ne on ihan. Ei niitä tarvitse paljon aina liikkaa. Kaikki ja on kuitenkin. Yleensähän ihan rasvattomassa on tehty. No joo, ei mutta se polttoöljy tietysti aika rasvaton. Joo, mutta mietipä nyt tilanne, mistä niin, lähdet. No joo, ja tämä on museokone, ei tämä tarvitse. Siinä on nuo osat. Näitä ruostata ei saa sillä systeemillä pois, millä tuota, noita puhisettaan tämmöisiä ruostettomia, missä ei on rasvajäämä. Niin, ei nähän tietenkään. Pitää suohassa rasvajäämä tuonne ensin, että ne edes rupeaa liikkumaan. Niin, nämä on niinku tosi ruostuneita. Siihen nähden. Joo. Tämmöistä ne ole konehuoltoa hallilla. Ja tässäkin on tämä niin. Kato, just lähtöliin. Niin. Kyllä sitä sitten kun nytkyttelee, niin. Se yllättävän hyvin nämä herkennyt tästä. Kaikki on nämä yksitellen tehnyt. Tuo ei ollut herkistetty mitä minä katoin. Kuule, huom, sekin huom on todennäköisesti ollut teillä ihan perillä jumissa. Niin. Joo. No. Sitten. Siinä on pientä näpereästä sulle. Sitten näin. Joo. Sitten noin. Sitten näin. Olisihan nämä voinut vielä pestä jollain paremmallakin sitten, mutta no. Ei, ei parempi, että niihin jääpi sitä. Ei nyt ei huuhella pois näitä polttoaineita, että ne immeytyy. Joo. Pitääkö meidän täällä sitten neulua? Varmaan, ei tätä sisällekässä. Oi, mihin minä osuin? Kohta lentää kaikki. Niin sulla on ei tämä niin kuin jollain kiinni nyt näissä pölleissä, kun tähän on hirveän painava. Tähän pitää jollain koneella nostaa lavalle. Kyllähän se aika paljon on kirkastunut. Kyllä se kirkastuu. Ihan tästä tullaa hyvä. Museokone. Voi vitsi, miten tätä raskii lavalle viemään kylmään? Ei mitenkään, ei. Pitääkö minun tää sisälle ottaa? Neulontaan.
En tiedä, mutta emme kyllä tiedä, miten tällä on neulota. Mulla on kyllä semmoinen olo, että tämä kone on ihan neulotakuntoinen tämä ikinä. On varmasti, minä uskon kanssa. En epäile hetkeäkään. Vitsi, nämä on nämä, kuule, nämä koneet kaikki sellaisia. Kaikki nämä neulat, niin nämä on tosi herkkiä. Niin kuin tuntuu tämä näihin liikekin tässä. Nämä on ihan paljon herkempiä kuin mitä minun nuo koneet. Siellä on tällä alapuolella, niin nämä on nämä joossysteemit jännetiellä, niin sieltä altapäin niitä sitten. Joo. Keleikka liikuttaa myöskin. Altapäin? Niin. Aika jännä. Tämä on kyllä ovella kone. Vitsi, kun saisi tämmöisen käyttöohjeen jostain. Se on, sen kun saisi jostain. Rillukat, nämäkin kaikki jouset, nämä on semmoisia unmallisia jousia, niin ne tämän kisko irrottamalla irtautuu. Joo, on kyllä erikoiset. Pitääkö nekin irrottaa vielä? No ne on käynyt jo irti. Ai ne on käynyt jo. Se on tällä tehnyt tommia. Vähän 3 miljoonaa osaa puhistoa, mutta tuota siitä ne pikkuhiljaa. Joku neulekone siullakin. Voi vitsi, minä haluan kohta isomman kämpän, mihin saisi noita. Pitääkö tehdä neulomo tuonne navettaan? Sinnehän voisi tehdä neulomo. Ihan silleen jännä tämäkin, kun tämä on vähän erilainen tehtävä. Niin, on tämä mielenkiintoinen. En minä ole tästä pahoilla, että tässä on tämmöinen näppäri. Tämä on tämmöinen väliaikajuttu. Tämä älyttömän mielenkiintoinenhan neulekone on. Ketään se voisi olla kiinnostamatta, en ymmärrä. Arvella, että voi hitsi mikä työmaa, mutta no, eihän saa sitä ajatella. No niin, no, mutta eihän tuo nyt tuohon niin kivaa. Hei, tee mie neulomo tuonne navettaan. Sinne pitää sitten laittaa mulle sänky, mie muuta sinne. Mutta se pitäisi pysyä lämpimänä sitten jatkuvaan. Niin, tietysti pitäisi. Tietysti uuni sinne. Uuni. Tai joku semmoinen lämmitin, joka on ilmanen. Ilmainen. Semmoisen lämmittimen minä voi ostaa joku ilmaisen lämmittimen, millä ilmaisen saa piettyä lämpikössä. Joo. Ai. Lähetäkö nyt se laittamaan sen paljon? Otetaan, että tämä on mistä lähtee, että uunin lämmitys on. Joo, ja siivous on ja vaikka mitä laittamista on tänä yönä. Hirveä homma. Jossain vaiheessa aurausta. Aurastakin näköjään, niin. 20 putoopanista, niin saattaa. Niin, sen nyt rupesi lunta satamma. Mie kävelen sinne jo, kato, onko se jänis vielä siellä. Niin, nyt on jo kesää tullut kuin 9 astetta vaan pakkasta. Siihen johonkin kohtaan, ainakin käppäli sen verran kahtoon, mihinkä siihen pystyy. Katoit sen jäniksen jo? Oon niin nätti kaunis. Niin, viime yönä tuli Arsi auto alle 3 jälkeen, huomattiin jänis on siellä Ainan kanssa. On niin päin, että se tuli sinne auto alle eikä auto jäniksen päin. Niin ei, vaan se oli juo, mennyt sinne ja niin. Se olikin mennyt sinne kuolemaan. Mie en sano sitä pois, kun mie yritin ensin, että olisin vienyt talliin, jos sinne joku hätä. Nyt vein sinne ruokaa, kun en sano sitä pois sinne ja sepä olikin jo ennen 6 kuolleena ja jäykkänä siellä. Siinähän se vielä on. Ei ole vielä kettu käynyt. Tässähän se alla on. Laiha kuin mikä. Varmaan niinku näräkkää johonkin. Olisiko se? Voi ressukkaa. Miten oli huono tuuri jänis parhaalla. Siinä se on heinie. Siellähän näkyy ambulanssiaija. Joko on kolari sattunut jossain? No. Siinä on jänisraukka. Mitä? Tässä on tämä yksi kärrirunko on tuossa. Ai niin, kärrirunko on tuossa. Huonommassa virkata sinne ja puottu sinne. Niin, jos sinne laittaa sen, niin Lumikahalla mitenkään liikkumaan. Se on kyllä, pitää varmaan piikki vaan. Mutta pitää lumikahalla tyrkätä tuon päälle. Niin. Tuolta on vähän paljon. Kato, onko nämä vielä ne eiliset jäniksen jäljet, vai nämä on varmaan jo uudet? Tänä iltana tullut. Onko ne eiliset? Voi ne olla eilisetkin. Ai. Niin. Minusta tuntuu, että nuo on tullut kyllä sen jälkeen, kun minä toin. No en tiedä, voi olla, että ne on eiliset.
Oi jänis raukka, hakis nyt kettusen ja söis ees, että osis johonkin hyötyyn. Ressukka. Petetään sen naama, että ei lumi mene silmään. Tuntuu muuten vähän intoon. No, jospa se kettusen hakis sit. Kyllä se yleensä luonto korjaa. Ei sitä olisi voinut pelastaa. Me en sitä saanut sieltä auton alta millään. Mutta makasin siellä alle ja yritin tavoita, mutta kun arvelin, että olisin vienyt sitten kanallaan, kun siellä on semmoinen pieni häkki, johon silloin kun ne joskus aikoinaan munivat, niin tekivät munia. Niin tuo. Siinä olisin voinut vaikka sitä syöttää, että se olisi vahvistunut, mutta en tiedä, olisiko sillä ollut joku tauti tai joku, koska. Tai olisiko sitten joku vahingoittanut kettu tai joku vähän, mutta kun ei tässä ole mitään merkkejä ollut. Minusta se oli hirmu laaja. Mutta jotenkin epäilin, että olisiko se sitten nälkään kuitenkin kuollut. Vaikka meilläkin tuo syöttöpaikka oli. Minä sitten levittelin tuolle näitä heiniä lisää. No nythän ne jää lumeen alle. Tää niitä käydä potkimassa. Potkimassa sitten esille ja laittaa lisää heinää tuonnekin päähän. Joo, vaikeeta se on talvieläimille. Mutta toisaalta ravintoketju se sille menee ja kulkee. Luonto on julma. Sieltähän se lähtee, ylioppilas tulemaan. Tänä vuonna ei kun vaan oppilashattu kasvaa. Kohta on tosissaan ihan ylioppinut. Sen nyt sen päälle aja. Ei sentään. Ja sitten siinä vielä tuo ojakin. Meneepä tuota jänistä tuonne siirtämään nyt. Katsojille vähän kirkumista näköjään tulee. Kyllä se ehkä se huomasi. Muistahan se sen. Hitto, minä lähden siirtämään tuon. Älä aja sen jäniksen päälle! Kyllä se sen huomasi. Eihän se lähde ilman piikkiä tuosta. Kunhan ei ojaan tipu. On tuossa vielä matka. Heinä on siinä. Heinät jäi jäniksille. Jos nyt ei joku käy niitä hakemassa. Hui. Mä otan sitten tähän siihen puukon jos.
Puukon! Niin, esimerkiksi hallinta, niin siellä betonlaatikossa on oikein pollossa. Joo, miekään! Miekään! Sillä ei ollut puukkoa mukaan. Kylläpä lumi hakkaa pärstään mukavasti. Se on mukava tunne, kun lumi hakkaa naamaan. Semmoinen pikkuisen jäinen lumi. Sitä tunteesta mie tykkään. Pakkasesta en tykkää yhtä. No, hanska käteen takaisin. Puukko. Luultavasti tää on terävä, kun se on artsin täällä. Ei niin paljon tuule, että tuo heilus. Sen verran vaan tuulet, että painaa tuota lunta pikkusen tuolla. Itse kun lähdin ilman huppua. Huppu on sellainen asia, joka niinku estää kylmää älyttömän hyvin. Nyt tuntuu silleen, että vähän kylmää. Tänään oli hieno auringon nousu, semmonen punainen. Enköhän enää sitä kuvata sitten, kun kuvailin kyllä yöllä, mutta olin jo sisällä sitten. Mitä se nyt tekee? Eikö se käy se työntämässä sitä tuolta päin vai? Eikö se työntää lumia? Oota Aila, me tullaan! Aila haukkuu sille. Ja se tekee tonne jonkun. Se! Meidän puhutaan se. Voi pientä jänistä. Kyllä se aina harmittaa tommonen, vaikka luontohan on luonto, minkä sille mahtaa. Se työntää sinne se. Se! Aila hermostuu tuolla pihalla, kun pääsehän se sisälle sieltä, mutta se nyt varmaan, että mitä myötä tällä hommata jäniksille heinää. Mihinkö meinaat se tuohon sen laittaa vai mihin?
Me kohta näytän, mihin se pitää pysähtyä. Ei liian tuon. Tarvin näyttää, että se laittoi just siihen, mihin ajatteli. Just laitoit siihen, niin kuin ajattelinkin. Siihen jätetään pieni... Vaan vielä alemmas, että ne yltää. Kylmä on. Nyt rupeaa vähän tuulemaan. Yllättäen. Mikä piikki tuntuu tuolla kengässä? Joku heinän piikki. Millä on tuosta vähän? Tuolta on vielä vähän yhdestä kohti kiinni. Ja saanko tuolla? Tuopa lähtee tuosta ylempää asemalla tuon. Naruja vielä vähän poikki. Eivät naruja syö. Tylsän luvakka puukko, mutta... Jaa, minä ajattelin, että sulla on terävä puukko tuolla. Ei ne ole. Napit alkaa olla aika jäässä. Ei tajan vetämällä tullu. Ei kyllä meikäläinen tuosta pääse. Noin niinku heinänä, niin ei hullumman näkään. Ei hullumpaa heinä. Ei ollenkaan. Ne käyvät tuolta kiskomassa nämä narut, kun ei saa tuosta. Vieläkö teillä on joku naru? Tää kyllä on. Hyvä on tuo paalai ollut. Siitä joku hyvän paalain me saa. Vai onko sille jo ottaja? Pientä puhetta, mutta kunhan nyt katsoo. No, ota siellä kun... Mikä jääköntä tässä on? Painaa miljoona kiloa. Joo, niistä on joku jääkimpale. Tuohon siellä voit ottaa, no. Tuonne jää vielä. Siinäpä annet jäniksille. Tulisivat nyt syömään. Saapihan siihen hirvetkin tulla. Niin, ja lisää tulee, jos... Vielä on täällä näitä. Hermostuuko? Joko hermostuu? Nyt hermostutetaan siut. Järjestikö sinua? Ai vitsi, miten hyvää heinää hyvään tuoksusta. On. On kyllä. Kuunnelkaa, miten rapsahtellaan. Pikkusen veän vaan tähän, koska ei vitti paljon tähän lunta sattaa päälle. Vai houkutukseksi? Houkutukseksi vähän. Mä oon nyt tietysti tältä puolelle lähtenyt siltä. Tällä puolella on vähän tämmöstä
kun se pieni jäinen kerras. Ja monesti kun se... Aurinko kun lämmittää tuohon, niin kuule avot se on siinä. Niin on. Ja huuret on tuohon pintaan monesti niin. Paljon, mitä kosteita on. Niin. Kymmemmältä se on kuusen. Joo. No älä vielä liikaa nyt, lumi saat peittää, mutta... Niin on vihreänä. On hyvän näköistä heinää, vaikka itse söis tätä. Nälkä aikana veteliskin varma. Jos en muuta ole. Niin, kyllä se hengissä tuokin varmaan pitää. Pitäis varmaan, keittelis teetä. Ja pureskeli. Jaha, pitää tämä hurraa. Otat sieltä tämän tähän. Vai mihinkä se? Meidänkö miesen tuonne? No millähän käellä, kun täällä painaa tää. Vaan nyt johonkin siihen, kun tää ei pysy käessä nimittäin heitä. Mulla loppukin näkyy virrat ihan kohta. Sittenhän tässä saa toisenkin kään käyttää. Siinäpä nyt on. Jospa tuo pelastaisi jonkun jäniksen edes. Nälkäkuolemalta. Olisahan tommosen homman voinut jo aikaisemminkin testit tehdä, mutta ihmeellisesti se syöttöpaikka. Siinä on ketulle sitten ateria kanssa. Joo. Tämmösiä tunnelmia. Tällä kertaa.